No niin, moikka kaikille ja tällä hetkellä täällä Mustijoen varrella vähän kuvailuharrastusta ylläpitämässä ja nythän on aika makea keli ulkona, että aurinko alkaa laskemaan ja lämmintä on ja tyyntä on. Ja kuten hyvin huomaa, niin heijastukset alkaa tässäkin joessa näkymään aika mukavasti ja aurinko alkaa pikkuhiljaa laskeutumaan, niin saadaan sitten upeita auringonlaskukuvia otettua. Ja kamerahan on tietysti jo valmiiksi viritelty paikoilleen.